No niin, Kokku Pöö, täällä ollaan FPB parissa ja tällaista. Tässä on mun upoushuone. Tää on tän mun tän alla. Tänne on tarkoitus tulla mun energiahömmelit. Eli ne siirretään täältä pienestä huoneesta täältä pois. Tehdään se aluksi. Joo. Nää kaikki lähtee pois. Ja sitten mä luin FTB-wikistä, että tämä hömmeli pystyy lähettämään vain 100 MJ per tikki. Eli 25 tällaista pystyy tuottaa 100, eli yhteen tommoseen, mikä toi nyt onkaan, tommoseen Energy Tessa Energy Tessa Raktoriin, tai mikä lienee, jonka pitää jokaiseen laittaa 25, siis oma tommonen Energy juttunsa. En niinku hyödytäänkin jotain. Niin, joo. Joo, jos kukaan ymmärsi mitään. Eli yksi. Oi voi. Sieltä sataa vähän kaikkea. Irratkaa vaan. Noniin. Kaikki siirretään pois täältä. Ja laava, nääkin lähtee pois. No, siellä menee hukkaan laavaa. Mutta ei se haittaa, laavaa meillä nyt aika paljon. Ja sitten sinä. Millä sinä lähdet? Pikillä? Ydinpommilla? Milläköhän sut irrotetaan? Mä en nyt haluis jättää sua siihen, mut... Tällähän se irrotas meni vaan vähän aikaa. Noin. Tää jääköin tämmöseks rumaks. Nyt käydään täällä ylhäällä. Otetaan noin. Otetaan putketkin pois. Noin. Hopperit mukaan, tuolta saattaa tulla. Goble, oi, goblestone. Tää jääkö tämmöseks. Otetaan. Toivottavasti mahtuu kaikki. No ei mahu. Goblestone vaan. Siihen jätetään goblestone. Koska emme sitä tarvitse oikeastaan. No, jääkön se nyt siihen. Joo. Sitten mä päätin, tein tämmösen pikkusen barreli rivistän tänne näin. Siinä on yli sitäkin barreleita noille. Varmaan 1,5 suunnille yhteensä. Koska tavoitteena on tehdä tämmönen goblestone. Tämä. Siihen menee vain 46,721 goblestonea. Se tarvitsee 9 tällaista. Näh. Et silleen. Semmonen. Semmonen tavoite mulla. Elikä. 25 jättuna 4. Otetaan siitä. Minkä mä? Teenkö mä sen ekan rivin vaikka tohon? Oho. En mä tiedä. 1, 2, 3. Paljon se on? 25, 24, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oho. Noin. Ja sit nää vaan näin. Eikö siihen tuu 25? YKK 6 × 4 on. 6 × 4 on tietenkin. Oho, hypitän tänne. 6 × 4 on 24 plus 1 on 25. Noni, yritetäänpä osua oikeisiin. Eli tää on niinku yksi, sanoisko nyt, moottori periaatteessa.
Noin, tää vaan send only. Sitten on semmonen juttu, että mihinkään tää laitetaan? Eli tohon ehkä. Oho, ei se aloita tällä. Ei ala tällä. Alkaa moottorilla. Siihen tulisi yksi. Oho, nyt meni liian pitkälle. Mahtuukohan tähän? Toi vielä yksi. Tolleen samalla lailla. Tohon tulisi väli. Sitten tulisi moottori. Toinen. Tässä on nyt 20 moottoria. Nyt meni liian pitkälle. Noin. Höp. Noni. Sitten käännellään oikeinpäin. Siinä. Otetaan vielä toi yksikin. Oho. Tähän saa jäädä tommonen. Kai mä käänsin noin oikeinpäin. Onhan ne oikeinpäin. Sit mun pitää vaan kehittää vielä nämä putkeloiset. Tänne voisi tulla putkeloiset. Ehkä ne lähtee vaan tosta tällaista pintaputkea. Pintaputkea. Ja tohon tulee yksi linja, jolloin tähän tulee yksi linja. Kyllä, juuri noin. Jolloin tosta nousee yksi linja. Mutta noin. Tietenkin hyvä tehdä tää toi keskeneräinen niinku valmiiksi. Noni. Sit pitää hakea lisää tätä putkea vielä. Tonne vähän sen. Joo, kännäpä ylhäällä. Hakemassa putkeva. Noin. Noin. Näin. Juostaan. Tuolla on jossain sitä 16. Otetaan nyt toikin mukaan. Joo. Kävi vähän ahtaaksi mun juttunen. Joten tonne tulee se ylälinja. Noin, se on siinä. Mutta koska haluamme tämän, laitetaanko se tuohon? Tuohon kulmaan. Ja tiputetaan sinne laavat. Missä mulla on tätä? Tähän tulee pari tornia laavaa. Silleen. Kuhan nyt vaan tulee. Paitsi että käännetään noin. Tarvitsee toisenkin vivu, mitä kädet tekee. Tarvitsee yhden kepin. Miksi täällä on virtaakin? Hui, olihan siellä näköjään. Eikö niin nää alkoi kaikki pyörimään, niin totta kai siellä on virtaa. Toisaalta nää voisi tehdä silleen vähän toistenpäin. Olisi pitänyt tehdä lisää noita tankkeja. No ei se haittaa. Tehdäänpä tälleen. Joo. Oho, sit tullaankin nopeasti ulos. Noi.
Noin, se on tommonen tosi päheä systeemi. Ei, on, huh. Mä luulin, että mulla ei ole yhtään tätä stonea. Noin. Jolloin, jos noin haluaa tyhjentää, niin vetää vaan tosta vivusta, niin tyhjentää itsensä. Noin, paljonkaan täällä on jo laavaa. Ei paljon mitään vielä. Noin. Oho, ei mun olisi tarvittunut. Mitä paljonkohan se tartti? No tehdään näitä nyt pari, koska mä tarvitsen näitä myöhemminkin. Joo, lasi on vähän vähäkkäästi. Onneksi mä tein sitä lisää tuolla ylhäällä. Oh, nonni. Älä pompi samaan aikaan, kun laitat jotain juttuja. Noin. Ne tulee täyteen laavaa. Toivottavasti tänne... Tähän ei ainakaan kyllä mahu, mutta toivottavasti tähän nyt sit mahtuu. Periaatteessa toinen vastaava. Noin. Ne on siinä. Mitäs Guarro voi? Siellä se... Toi. Toi olla sentään. Joo. Mitenköhän mä teen nää täällä? Ylös sivulle. Mihin mä laitan sähköjohdon? Ehkä mä laitan sähköjohdon. Kun mä en nyt jaksaisi laittaa tonne seinän sisään. Tai sit mä laitan. Ehkä mä laitan sen nyt... Tehän nopee yksi eroon kierrämässä. Muuten käyttäisin tuota mun asetta, mut kun se tekee silleen, no näytetäänpä mitä se tekee. Se tekee tälleen. Niin mä en sit ihan vitti kaikkea hakata koko ajan siitä. Niin siksi minulla on nyt irankirves. Tähän saa tulla väliaikaisesti laitteet. Toi on väärin päin, noin. Nyt se antaa virtaa tähän. Joo. Yhdistyykö tämmönen budgidoho? Ei se yhdisty. Harvein paikka. Mikäs tää? Magma Cruiser. Induction Smelter. Toi. Ja tää. Se voi ottaa tosta sisään. Sitten on tää. Tosta pitää ottaa sisään, eli sininen. Punainen. Noin. En mä tiedä, mitä mä laitan. No, en minä tee mitään. Mun pitää vähän fiksaa näitä. Pitää laittaa vaan kaikki nää nyt kiinni. Ei mulla onneksi oo mitään semmoista. Kiitos. Missäs mulla on niitä? Mulla pitäis olla. Mitä tehdään? Näitä lisää. Näitä tarvitaan todellakin lisää. Nyt mulla on vaan vähän liikaa tavaraa. Mä laitan tohon hopperin uunin päälle. Ja vaikka tonkin päälle. Sisään ja sisään.
Pitää jossain vaiheessa muokata vähän. Mulla on kyllä suunnitelmia, että miten mä ajattelin tehdä sen, mutta ennen sitä nyt tehdään nyt näin. Eli näitä, miten näitä tehdään? Minä en tiedä. Oho. Noniin. Mikäs tän nimi on? Se on joku Tesseract. Mun tämmösiä tehdään. Tuhat millipukettia. Mut näitä pitää tehdä. Timanttia ja tiniä. Paljon mulla on timanttia? 3. No, kaikki lähtee nyt näihin. Missä on tiniä? Jossain pitäisi olla tiniä. Minkä väristä tini on? Tuo. On tiniä. Noin. 3 niitä. Sitten jossain on näitä. Paljonkohan se olikaan? Paljon tämmönen yksi tuottaa? 250. Se on yhteen aina sitten 4. Okei. Nyt siellä on 4. 1000. Eli tänne vielä 8 tollasta. Tarttisin enemmän timanttia. Se olisi minun pyyntöni. Mitäs täällä tapahtuu? Onkohan täällä tullut mitään mielenkiintoista? Vähän tiniä, vähän silveriä, aika vähän. Tänne ei tullut mitään. Ja tää on ihan täynnä. Tää on niinku vielä täydempi. Tota noin. Tais varmaan vähän niinku tyhjätä noita chestejä. Tai lisätä niitä. Nyt ainakin vähän lisää chestiä. Mitäs tällä voi tehdä edes? Usein. Siitä voi tehdä lankkuja. Okei. Tai tollasta. Sarko oli. No ehkä. Koska. Ei toikaan nyt mitenkään ihmeellistä ole. Siitä voi tehdä rappusia ihan mitä vaan. Ihan perus kaikki kakat voi tehdä tosta. Se on vähän vaan puuta. Alkaakohan meidän kova levy olla enää täynnä? Ei se. Tai mä tiedän, onko se. Ei se ole vielä täynnä. Hyvin se jakselee. Nonni. Vielä vähän se. Tyhjennetään. Koska. Niin, voidaan. Noni. Sitten otetaan vaikka hiekka pois. Otetaanko täältäkin hiekka pois? Sitten mulla on tosi säplingiä ja mä en tiedä mitä mä niillä teen. Vois tehdä lisää lasia. Tehdään 900 lasia. Ei se pahitteekskaan oo. Noni. Sit on vähän tuota stonea. Semmosta se on. Hei, nythän mä tiedän mitä mun piti tehdä kanssa. Kärkeenkö mä vielä tehdä? No, en mä tiedä oikein. Tehdään nopea. Koke oveni. Koke. Mikä koke? Koukku uuni. Jäh. Noni. Ko. Koke. Kouk. Oho. Koke. Tämmösiä mä tarvitsen. Ne tehdään tolleen. Ei vaikeeta. Oliks se näin? Oliks se näin vai jotenkin muuten?
Kato näin. Noi, siinähän olisi. Se tarvitsee 9 sinne pohjalle. Jakka. Ja jossain mulla oli lisää tota rikkeä. Tututum. Kututum. Noni. 3, 2. Ja sit vielä 9. Sitten tää riittää kokeen cook oveni. Joo. Tästä voisi olla cook oven huone. Eikä. Eikä tuu. Tulee. Eikä tuu. No laitetaan se tänne. Entä tonne alas? Vai tähän ylös? No ihan sama. Mä isken sen tohon. Noin. Näitä vaan laitetaan näin. Sit näin. Sit mä teen vähän tyhmästi. Nonni. Ja sit meni pieleen. Noin. Noin, siinä on kuka oveni. Tää tarvitti koolia. Jostain. Ei mulla ole täällä yhtään koolia. Joo, hei, mä voisin, että tässä on nyt tämmönen Obsidian Threshold Plateit. Pääkälä se iski, mä säikähdin. Ne on semmoset hyvät, että niihin ei tota... Mobit ei vaikuta niihin. Tai siis... Mobit... Eivät... Mitä mä täällä teen? Mä en tiedä. Ai niin mä tulin hakee kuolia. Noin, mä otan sitäkin kuolia. Ei tota noi mobit ei... Pysty painamaan niitä. Noni, nyt se lähtee. Mä tarvitsen tästä tätä... En muista mitä tää tuottaa. Mutta tää tuottaa tällaista yhtä juttua, mitä mä tarvitsen. Ai voi. Toi on se keskimmäinen. Kyllä vaan. Sit otetaan 2 vaan. No ihan sama. Sit vaan vähän tota. Oho. Se on siinä. Noin. Nyt kun se siinä keittelee noista. No mä oon näitä A. Kun te pitää tehdä tämmösiä. Sitten täytyy tehdä, kun ajattelin tehdä jossain vaiheessa noita apiaaria, noita ampiasjuttuja. Niin tarvitsee joko siidoilia, mun mielestä siidoilia on vähän kallista, tai sitten tarvitsee tätä threshold oilia, jota saa kun näköisiä voisi tehdä sarkoulikin. Mutta tästä on vähän enemmän, laittaa koulia ja sit siitä tulee tota, niin sit saa threshold oilia. Mutta tässä vaan menee pikkasen aikaa. Niin, semmonen laitos. Ei muuta. Joo. Se on tota noin. Onks nää valmiita? Täällä on valmiita. Se on moro ja nähdään ens kerralla.